Mä oon Helena Tukiainen, 33-vuotias tutkija ja 3 lapsen äiti. Mä asun Suomessa, noin 1000 asukkaan kylässä lähellä Oulun kaupunkia. Mä työskentelen tällä hetkellä tutkijatohtorina Oulun yliopiston maantieteen tutkimusyksikössä. Mä halusin opiskelemaan maantiedettä, koska se on tieteenala, joka tarkastelee ihmisen ja ympäristön välistä vuorovaikutusta. Mä halusin oppia lisää muun muassa ilmastonmuutoksesta, matkailun ympäristövaikutuksista ja siitä, miten ihmiset voi omilla toimillaan vaikuttaa myönteisesti ympäristön hyvinvointiin. Yksi mun tavoite oli myös saada maantiedon tai maantieteen ja biologian aineen opettajan pätevyys, jotta mä voisin tehdä opettajan töitä. Mä työskentelen tällä hetkellä tutkijatohtorina Oulun yliopiston maantieteen tutkimusyksikössä Suomen Akatemian rahoittamassa 4-vuotisessa tutkimushankkeessa. Siinä tarkastellaan geodiversiteetin, eli elottoman luonnon monimuotoisuuden, ja biodiversiteetin, eli elollisen luonnon monimuotoisuuden välistä yhteyttä. Projektin nimi on Parempi ymmärrys geodiversiteetistä, tukee ympäristön suojelua ja seurantaa, ja tutkimusalueita meillä on niin Suomessa kuin laajemmin Euroopassa. Tein samasta teemasta myös väitöskirjan, joka valmistui vuosi sitten, ja viime syksynä osin myös tänä vuonna. Olen lisäksi mukana projektissa, missä tutkitaan sitä, miten öljy- ja maakaasuinfrastruktuuri ja konfliktit on yhteydessä toisiinsa Afrikan alueella. Tutkijan työssä palkitsevaa on saada tuottaa uutta tietoa mielenkiintoisista ja tärkeistä aiheista, kuten luonnon monimuotoisuudesta. Mun työhön kuuluu muun muassa paikkatietoaineistojen sekä suurten numeroaineistojen käsittelyä paikkatieto- ja tilasto-ohjelmilla, tieteellisten artikkeleiden kirjoittamista ja yliopisto-opiskelijoiden opettamista ja opinnäytteiden ohjaamista. Ja maisterin tutkintoon lukemani aineenopettajan pätevyys on ollut hyödyksi, koska tähän tutkijan työhön kuuluu siis myös näitä opetustehtäviä. Tässä työssä on hyötyä myös oma-aloitteisuudesta, huolellisuudesta, hyvistä ryhmätyötaidoista sekä hyvästä englanninkielen osaamisesta. Mun työssä pääsee näkemään maailmaa, mikä on ihanaa. Esimerkiksi viime syksynä mä kävin konferenssissa Los Angelesissa ja toissa vuonna matkustin muun muassa Espanjaan ja Norjaan. Tutkijan työ ei tänä päivänä ole enää yksinäistä puurtamista, vaan mulla on ilo saada tehdä yhteistyötä eri taustaisten ja eri maista olevien tutkijoiden kanssa. Mä toivon, että 10 vuoden kuluttua mä oon ollut tuottamassa sellaista luonnon monimuotoisuuteen ja siihen vaikuttaviin tekijöihin liittyvää tietoa, mitä voitaisiin hyödyntää myös käytännön tasolla esimerkiksi luonnonsuojelussa tai alueiden maankäytön suunnittelussa. Ja mä toivon, että saan edelleen tehdä töitä inspiroivien ihmisten kanssa ja mulla on esimerkiksi oma tutkimusprojekti, jota mä johdan. Tiedemaailma sopii yhtä hyvin naisille ja miehille. Jos tykkäät ottaa asioista selvää, pohtia ja tutkailla maailmaa, voisi tutkijan työ olla silloin juuri sua varten. Maantieteessä meitä naisia on tutkijoina aika paljon, eikä miesvaltaisuus näy niin selkeästi kuin jollain muilla STEM-aloilla. Menkää siis sitä kohti, mikä teitä itseä kiinnostaa. Sillä tavalla te pääsette tekemään sellaista työtä, mikä on mielekästä ja mikä kantaa teidät pitkälle tulevaisuuteen.